Olen lähdössä melomaan tästä uimarannalta, eli Pöljön kotiseutumuseon uimarannalta. Meinasin käydä tuolla Pöljön joella kahtelemassa, pääseekö sinne vielä vai onko liian matalalla vesi. Eli sinne päin lähden melomaan. Tää ensin meloo tonne laheen pohjukkaan. Ja sieltä lahden pohjukasta lähtee sitten se joki. Tuosta pitäisi löytyä se joki. Katsotaan, siinä on sen näköistä kyllä ruovikkoa, että niinhän tuosta läpi pääsi. Vähän huonolta näyttää. Mutta yritän. Kyllä täältä jonkunlainen uoma löytyy. Ja vieläpä ihan oikein uoma, koska löytyi siltä tunneli. Suden korento lähti matkaan. Niin, löytyy. Nämä joet paljon kivempiä ja melottavia kuin järvi. Näissä on ihan oma tunnelmansa. Toistaiseksi ainakin tästä vielä pääsee. Katsotaan miten pitkälle pääsee. Onpa kivan näköistä. Joo, nyt tullaan tämmöiselle. Tässä on ihan sikana tätä raatetta. Tosi paljon. Näyttää, että melko se ummessa voisi olla. Tämä katsotaan päästäänkö pujottelemaan tuolta jostakin väliköstä. Kokeillaan vaikka tuota väliä. Vai jututaanko kiinni tänne raatteisiin. Tuosta mennään. No. Tämä on tämmönen labyrintti. Siitä pääsi vielä. Sieltä taitaa tulla joutsen. Joutsen tulee vastaan. Katsotaan mitä meille käy. Onko sillä voikuetta mukana? Mennään ihan hiljaa. Katsotaan. On se hieno lintu. No, se väisti minua. Nyt tullaan taas tämän lammen päähän. Kartan mukaan tämän nimi oli Saita. Tämmönen pikku lampi. Täältä pitäisi jatkua taas sen jokipätkän seuraavalle semmoselle laajemmalle. Katsotaan päästäänkö me tästä. Onko tämä sitten? Joku juurakko oli siinä. Mikäs lintu siellä oli? Haitaisi olla ruokokerttunen.
Joutsen lentää sinne. Tässä on kyllä nyt semmonen raatepöhöikkö, että niinköhän tosta läpi pääsee. Tää voi kyllä olla, että tästä ei pääse. Siellä on jotkut... Katsotaan joudunko kiinni. Joo. Melkoinen mutalikko pohja, ei vitsi työntäkään. Haluaisin silti mennä. Tästähän mennään. Tästähän mennään, ei maa mitään. Ei vitsi, siinä on pienet poikaset. Sorsan pojat lähti. Sori kun häiritsin. Oi oi. Voi pienet. Seuraava paikka, että jääkö minun matka tähän. Nyt on kyllä ehkä ylitse pääsemätön paikka. Joo, tästä ei pääse. Ja selvisi, että minä olen mennyt vähän väärälle raiteelle tuosta. Eli käännetään ja mennään takaisin. Katsotaanpas toinen kohta. Ei muuta kuin seikkaillaanpas. Tulipahan tämäkin juone kuitenkin katsottua, ei siinä mitään. No niin, eli siis ihan lähin todella väärästä kohdasta. Lähin tuolta, kun piti lähteä tuonne. Mutta nyt palataan kartalle. Tulipahan tutkittua tuokin joki. Eli siitä ei siis pääse läpi. Nyt näyttääkin paljon isommalta tämä uoma, jotenka tänne. No niin, nyt mennään tämän junarra ali. Tämähän on kuin Amazonilla. Pöljän Amazon. Siinä on ihan sen näköinen, että olisi majavan pakko. Sitten on Vitostie, alitus. Tullaan taas tämmöiselle vähän leveämmälle lämpäreelle. Mikähän tuo keltainen kukka? Liekö kurjemiekka vai mikä toi?
Niin tämä reitti vie tonne Pöljän myllylle. Joo, tässä tullaan Pöljän myllylle, eli tästä pitää kääntyä. Tästä ei pääse pitemmälle. Sama reitti melataan takaisin. Pajulintu laulelee. Ja peippo toisella puolella tietysti. Sankka ruovikko on kyllä. Tai niinku korkea. Mutta on tässä ihan selkeä uoma. Sieltä lähti sorsa. Joo, niitähän on täällä ruovikossa. Hei, tuolla on nuo joutsenen poikaset. Siksi se jäi pyörimään. Siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 joutsenen poikasta. Ei mennä kyllä lähelle niitä, mutta se oli se emo, mikä lähti siinä karkuun. Siellä ne on. Ei mennä häiritteen lähempää. Tiirakin siellä lentelee. Leikkä pesää lähellä. Mennäänpä pois häirihtelemästä. Katsotaan pääsenkö rautalabyrintin takaisinkin. Siitäpä se meni. Sitten tullaan tähän viimeiseen ruovikkokohtaan. Noin. Sitten järvi. Pääskö siellä lentelee tuossa? No niin, sitten saavutaan takaisin uimarannalle. Noin. Hyvä. Sitten ylös.